alkaneen sesongin toista leiriä vietetään. Ja koko joukkue on kasassa miehistövahvuus parikymmentä, 17 peluria ja valmennusta päälle. Ja testileiriä, testataan nopeuksia ja vähän nopeuskestävyyksiä ja voimaa ja kuntopalloja, näitä klassista settiä tietysti. Ja käydään vähän askelmerkkiä ennen kaikkea tuohon meidän sisäpeliin liittyen. Ja siihen myöskin äskeinen harjoitus oli semmoinen testausharjoitus ja katsottiin vähän, että miten ne ajatukset taipuu tällä sitten itse niin kuin nurmen puolella. Ja osa taipuu ja osa taipuu sitten näköjään kaarelle. Mutta sellaistahan se on. Kaikenlaista täytyy testata ja talvi on pitkä, niin miksi sitä ei testaisi, että hyvät käytänteet jää sitten sinne keväälle ja kesälle. Sellaistahan se tämä pesäpalloilijan talvi on. Aika on tehdä kaikenlaista, mutta kuka käyttää sen niin kuin järkevimmin ja löytää ne oikeat jutut, että se peli aidosti sitten kehittyy sinne kesällä. Sitähän näillä haetaan ja huomenna jatketaan sitten sillä lailla, että ollaan tässä yö yli paastossa ja katsotaan, että kuka on läski ja kuka ei. Ja sehän jo tietysti tietää, että on keppaista salaa toimistolla vilkuilua. Se on ainakin käynyt tuolta pihvisyömässä. Sitten myöskin meidän uusi vahvistus valmennustiimiin, eli Henkisen valmennuksen spesialisti Sanna Turakka on sitten huomenna mukana rivissä ensimmäistä kertaa ja avataan myöskin vähän sitä juttua. Valmennustiimihän meillä on loistava nyt, kun on toista kertaa tuo Lehtimäki mukana, ollaan saatu uusi todellinen vahvistus tähän sitten myöskin niin kuin lajitaktiseen ja lajiajattelupuoleen. Ja sitten kun saadaan sinne muuhun ajattelupuoleen vielä myöskin vahvistusta, niin ehkä se on se meidän painopiste sitten. Sitten kun on kova testi rupeamaan ohi, niin sen jälkeen lauletaan pari joululaulua ja katsotaan, että kuka on pukki ja kellä on parhaat lahjat.